Egonsa kanssa eläminen on mielenkiintoista. Sä ajattelet, että ego on minusta irrallaan oleva asia, mutta se on osa minua. Ja ego on tosi suuri opettaja. Sattumoisin 12-vuotiaana löysin Kemin kirjastosta nunnakilvoittelun oppaan ja samalla reissulla löytyi joogaopas. Jooga oli täysin vieras suomalaisille ja sitä pidettiin hyvinkin saatanallisena ja ajateltiin, että se on kovinkin kaukana Jumalasta. Mä salassa joogasin omassa huoneessani ja mä salassa nukuin pelkällä matolla enkä käyttänyt oikeastaan vaatteita keskitalvella, kun halusin karaista itseäni. Ajattelu on hyvä työkalu, mutta tyhjyydestä nousee pyhyys. Ja kun pystyy olemaan mukavasti hiljaisuudessa ja tylsyydessä, silloin voi puhua, että ymmärtää jotakin pyhyydestä.